Tervetuloa uuden videon pariin. On tultu takas etelän lämmöstä tänne kylmään ja harmaaseen Suomeen. Tai ei täällä ole edes kylmä, kun plussaa on pihalla ja märkää on Niin täytyy nyt jollain koittaa pitää itteensä vähän virkeänä, niin rakennellaan nyt sitten tätä pakua vaikka. Nyt olisi tarkoitus alkaa rakentaa akkua tuohon autoon itse. Eli tässä olisi vähän tarpeita siihen. Eli tollanen LiFePO-akku, eli litium, mikähän se nyt on, rautasulfaattiakku. Ja itse tehden sen takia, että on jotain tekemistä ja ehkä vähän kaverin yllytyksestäkin tuli vähän tutkittua, että minkälaista näitä on tehdä, ja ei nyt vaikuta kauhean hankalalta, tai siis ei olekaan hankalaa, niin sama se on tehdä itse, kun ostaa valmis, että saa samalla rahalla vähän enemmän kapasiteettia kuin mitä olisi valmiita akut maksan. Nämä on tosiaan tällaisia Prismatic-kennoja, eli tää on yksi tällainen on 3,2 volttia. Nimellisjännite täyteen ladattuna se on noin 3,6, 365, jotain sitä luokkaa. Ja näitä on nyt tässä 8 kappaletta ja jokaisessa on 230 amperituntia energiaa, ja mun olisi tarkoitus tehdä näistä nyt sitten 12 volttinen 460 amperituntinen akkupaketti, niin sillä nyt varmaan jonkun verran pakun sähköjä pyörittelee sitten päivän mittaan. Ja miksi litiumiakut? No sen takia, että niissä on paljon parempi hyötysuhde kuin missään tuollaisissa lyijyakuissa tai AGM-akuissa tai missään muissakaan akuissa, että ton voi niinku purkaa 80% tyhjäksi, kun tuollaisen litiumiakun tai siis ton lyijyakun voi purkaa maksimissaan puoleen suurin piirtein. Niin täältä saa sitä energiaa paljon enemmän pihalle. Ja mitähän muuta? No, nämä on turvallisia. Näistä ei lähde mitään höyryjä eikä mitään, kun näitä ladataan tai muussakaan tilanteessa. Että ne on niinku täysin tuollaisia umpinaisia ja niin sanotusti huoltovapaita. No on toki hyytelöakut sun muutkin huoltovapaita, mutta kuitenkin niin silleen ihan jees ja nykyaikaisia. No sitten tarkoitushan olisi laittaa sitten tohon hallintaan tällainen PMS, eli Battery Management System. Tää on Dalyn 400 ampeerinen PMS. Eli PMS tekee sen, että tosta tulee niinku piuhat jokaiseen näihin, tai tästä tehdään niinku neljä tällaista paria noista akuista, niin jokaiseen niistä tulee tästä sellainen piuha, jolla se sitten tasaa noita kennojännitteitä, eli jokainen noista parista, mitkä tehdään, niin ne niin pysyy sitten voltit siellä tasan, että ei tuu eroja noiden kennojen välillä. En nyt tiedä, miten tämän paremmin selittäisi, mä en oikein osaa selittää ehkä hyvin, mutta ja. Sitten tässä nyt on tietysti, tästä saa dataa pihalle Bluetoothilla tai sitten tuolta noista porteista otettua. Mä nyt varmaan käytän Bluetoothia luultavasti, mutta ja saa siis kännykkäsovelluksella määrittää parametrit tohon sun muuta ja niin tolla näkee siis koko ajan, että paljonko on kuormaa ja paljonko on latausta ja paljonko niin kun on virtaa akuissa jäljellä sun muuta. Pystyy monitoroimaan tolla myös sitten sitä hommaa, ja se muutenkin sitten huolehtii, että se akku ei sippaa tai mitään muutakaan. Ja katsoo lämpötilan mukaan, sitten tietysti siinä on lämpötila-anturi tossa itse asiassa toi noin, niin että ei esimerkiksi
kylmällä kelillähän tollaista ei voi ladata tai en mä tiedä voiko, mutta ei ainakaan kannata ladata eri pakkasen puolella, että tää täytyy saada plussan puolelle toi akun lämpötila. Niin sitä voi silloin latailla. Juu, niin sehän näissä on vielä hyvä puoli, että tällaisissaan ei ole sellaista itse purkautumista juuri lainkaan, että noihin pitää niinku varauksensa todella hyvin tollaset litiumiakut, että se ei niinku, vaikka mä jätän ne tohon seisomaan johonkin, niin ne ei siitä tyhjene itsellään juurikaan. Joo. Mä ajattelin, että mä teen näille sellaisen vaneriboksin tonne autoon, että nää tulee niinku tälleen pitkittää. Näitähän voisi asetella miten vaan melkein, millaiseen muotoon lystääkään, mutta mä teen niistä tollasen pötkylän, niin ne menee mukavasti tonne auton perään siihen pyöränkotelon takapuolelle toi paketti sitten. Niin täytyy vanerista tehdä näille boksi. En tiedä vielä mihin tämän PMS nyt sitten laitan, että laitanko mä sen sinne boksiin myös. Tässä nyt toki on tuuletin, että nyt olisi ehkä hyvä, että se saisi vähän vaihtoilmaa. Toki sinne boksiinkin nyt saa mennä ilmareijät jostain kohtaa, mutta niin en nyt ole ihan varma. Voi olla, että jos tää tulee niinku, ajatellaan, että tossa on se pakettiauton vaneriseinä, niin voi olla, että mä laitan tän siihen, näin. Ja sitten tosta vaan kaapeli tonne akkuun sitten siitä kotelon kannesta lävitteen. Tai mistä kohtaa nyt meneekään, mutta kuitenkin, että se ehkä voisi tulla jopa siihen vaneriseinään tuo PMS, mutta katsotaan sitä nyt sitten. Sitä nyt joutaa tässä vielä mietiskelee, mutta täytyy nyt jo alkaa tekemään sitä boksia noille. Mä kattelin, mulla saattoi olla tossa jopa valmiita vanerisuikaleita. Tai niinku, ei tätä varten, mutta mitkä olisi just sopivan kokoisia näille. Tai tähän käyttöön. Sitten tänne väliin tulee vielä tällaiset, nyt en oikein tiedä mitä matskua nämä on, mutta jotain, olisiko nämä jotain kuitua, en tiedä. Mutta nää tänne aina näiden väleihin, koska jos nää hinkkaa tästä tää muovipinta vaikka hinkkaantuisi jostain syystä puhki, niin nää pitää sitten nää akut irti toisistaan, niin ei tapahdu mitään katastrofia, koska tässä on vissiin, en nyt ole ihan varma siis puhunko totta, mutta ton muovin alla niin on alumiinia ja se alumiini on yhteydessä sitten tohon miinukseen, niin ei käy silleen, että nää nyt sitten menee puhki täältä ja hinkkailee toisiinsa sitten kiinni. Niin sen takia tollaset sinne väliin. Sitten nämä olisi hyvä laittaa silleen, että tämä paketti puristetaan yhteen. En nyt muista mikä se puristusvoima oli, mitä näille just suositeltiin. Niin silloin, kun täällä on niin kuin sellaisia lamelleja, niin että ne ei, niin kuin, tai en tiedä onko lamelli oikea sana, mutta kuitenkin niin sellaisia levyjä, niin että ne ei delaminoidu, niin sen takia suositellaan, että se puristettaisiin nippuun, niin silloin se tulee kestoikää enemmän sille akulle, koska muuten ne just delaminoituu, kun sitä puretaan ja ladataan ja puretaan ja ladataan. Jotenkin näin se menee. Joo. Mutta ei kai siinä. Täytyy miettiä, että teenkö mä sen puristuksen. Voisi olla, että mä teen sinne puuboksiin jonkun systeemin, että mä voin puristaa täältä toisesta päästä sitä boksin päätyä vasten vaikka sitten, niin se voisi olla ihan hyvä. Mutta täytyy alkaa hommia ja koittaa joku boksi tälle askarrella ja katsotaan mitä tästä tulee. Palaako koko mökki? Ei pala. Ollaan huolellisia. Niin en muistanut näyttääkään, mutta tässä tuli mukana tällaisia lätkiä, millä nämä voi sitten yhdistellä noita toisiinsa, niin ei tarvitse millään johdoilla tai millään niitä tuhertaa. Nyt tiedä onko ne tarpeeksi, toivottavasti on, mutta jos ei ole, niin tehdään vaikka lattaraudasta sitten ylimään tai mitä puuttuu. Mutta joo, nyt aletaan hommiin.
No niin, siinähän se on telkän pöntti. No nää mun täytyy vielä, mulla jäi nää, tai jätin tahallaan vähän pitkäksi. Mun pitäisi ostaa toi jyrsin, niin mä voin sillä sit pyyhkästä noin siistiksi noin reunat tosta, niin ne on tasan kaikki. Vedin ton nyt liimalla ja ruuveen nippuun tohon noin. Mut ei siinä, sovitellaan noita akkuja sinne sisälle, että miten ne sinne istahtaa. Toivottavasti sopii. Sinnehän ne meni ihan nätisti. Siellä on nyt tollain 5 milliä on niinku toisessa reunassa rakoa. Mä voin sen sitten tilkitä vaikka noilla jos haluaa, mutta luultavasti saa olla ihan noin. Tonne kun laitetaan se puristuslevy vielä päähän, niin se varmaan kyllä sitoo ne aika hyvin tonne. Ja lisäksi tietysti sitten tohon tulee noin yhdistyslevyt, niin nekin sitoo noita niinku toisiinsa kiinni jo sitten. Sitten kannattaa mä nyt en vielä tohon leikannut, mutta sen nyt joutaa tekemään myöhemminkin. Mä itse asiassa mietin, että mä voisin ehkä laittaa tän PMS:n silleen, että mä teen tähän sen kannen, tää tulee sen päälle ja sitten tän päälle, tän PMS:n päälle tulee joku pieni kansi. Silleen, että se on niinku, että se on sivuilta auki, että siihen tulee vaan niinku päälle levyt on suojaksi, mutta muuten jää niinku avoimeksi, niin sit siellä vaihtuu ilma hyvin. Ja sit se liikkuu aina ton akkupaketin mukana, jos tätä joskus tuolta johonkin ottaa vaikka säilöön tai muuta. Mutta se nyt on vielä ihan ajatuksen asteella. Katsotaan sitä sitten. Seuraavaksi voisi tehdä melkein tänne varmaan sen puristussysteemin tänne. Täytyy tehdä tänne sopiva levy. Ja sitten täältä joku pulttiviritelmä, millä saadaan nää puristettua tuohon sitten nippuun. Mutta se jatkuu meikäläisellä joku toinen päivä, mutta teillä ihan just. No niin, se olisi uusi päivä. Voitaisiin koittaa ajella tästä nää nyt silijäksi nuo reunat, mitä tossa jäi vähän ylitte. Mä kävin hakeen tällaisen, oli pakko ostaa ihan niinku testimielessä tällainen Robotan akkutyökalu. Eli tää on Makita-kopio, mitä myydään Suomessa ihan kaupassa. Ja tää menee Makitan akut suoraan. Ja mitä näitä nyt tuolla kaupassa hipelöitti, niin aika identtiset on niin kuin ulkoisesti kyllä kaikella tapaa. Katsotaan nyt tekee mitään sitten. Mutta puolet halvempi kuin Makita, niin ajattelin nyt kokeilla. On ennenkin tehnyt mieli ostaa, mutta en oo ostanut. Katsotaan nyt. Täällä tuli jotain ohjureita mukana ja toi taitaa olla, tuohon saa imurin kiinni ja kai se sylkee purua tuolta torvesta ilman imuriakin. Sitten otin ryöpiä teriä ne nyt ei ollut halvimpia, mutta ei kalleimpiakaan. Näytti, että ne nyt voisi olla siitä puolesta välistä ehkä suurin piirtein, mitä tuossa nyt oli noita tarjolla. Mutta katsotaanpa, miten se tohon vaneriin uppoo. No niin, ei kai siinä muuta kuin akku kiinni ja testaa. Kääntää lähtee päälle. No niin. Toimiva pelihän se näyttäisi olevan. Mut ei siinä. Mä ajan nää loput reunat tästä sileeksi ja sitten katsotaan mitä seuraavaksi tehdään. Jos tästä jotain täytyy moittia, niin tää on niinku tää pleitti, mikä onkaan. Niin on tosi pieni kyllä niinku nyt tää äkkiä keinuu tossa. Varsinkin kun tässä on kaikki paino on täällä niinku yläpäässä, kun tuo akku on tuolla. Tohon voisi ehkä vaikka 3D-tulostaa tuollaisen lätkän, mikä on vähän isompi halka sieltä, niin se voisi olla kyllä vähän parempi. Tulee noin niinku äkkiseltään mieleen, mutta se nyt ei toki ole tän... Tässä on oikein valokin näköjään, huomasin vasta nyt. Niin, ei ole tän laitteen vika, saman kokoinen se on siinä Makitassakin. Ei siinä mitään. Mut joo, vaikuttais aivan asiansa ainakin tällaiseen meikäläisen autotallipuljaamiseen, muuhun nyt en sitten tiedä.
tiedä sanoa. Joo. Mä vähän siistin vielä hiomapaperilla tätä boksia, niin katsotaan sen jälkeen vähän jotain juttuja sille. No niin, nyt tänne voitaisiin tehdä melkein seuraavaksi se puristuslevy tänne päähän. Eli ei siinä muuta kuin, että mä pätkäsen sinne sopivan vanerin palan ja sitten tehdään siihen joku viritys, millä saadaan puristettua noita akkuja sitten sen avulla tuonne. Niin pysyvät paikallaan ja saa sen puristuksenkin siihen sitten samalla. Mutta me otan mitat ja leikkaan tonne levy. No, siinä tuli jostain jämäpalasta sinne levy. Vitsi kun olisi sellaisia, onko ne nyt jotain lyöntimuttereita vai mitähän ne on, mitä puuhun voi vetää kiinni. Silleen se porataan reikä ja sitten se lyödään tonne ja sitten siinä on sellaiset niinku piikit, niin se uppoo tuohon puuhun ja se pysyy sitten siinä. Niin sellaiset olisi nyt hyvät, mutta no ei nyt sellaisia oo, mutta ehkä mä voisin katsoa, jos niitä löytyisi tosta jostain netistä, että saisiko haettua tuosta kaupoilta. Se voisi olla kyllä ihan jees, niin ei tarvitsisi tänne sisäpuolelle mitään mutterivirityksiä laittaa. No niin, löytyi muttereita. Tämmösiä. Nää oli jopa nimeltään lyöntimuttereita, että muistin ihan oikein. Tommosia. Niin nää voi lyödä tänne päätyyn, niin sit siellä on mutterit tuolla niinku valmiina niin sanotusti. Täytyy katsoa näille vaan paikat ja porailla reijät. Ja sillä hyvä. Sitten testataan noiden akkujen kanssa, miten menee. No niin, akut olis nyt täällä. Sitten olikohan tää nyt se mun levy. Oli selvästikin. Sitten tarvitaan vaan pultit ja muut systeemit tänne. Ja tätähän ei viitti kiristää tätä pultin päätä tätä vaneria vasten, koska sehän vaan uppoo siihen tai sitten se menee halki se vaneri, jos sitä liikaa kiristää. No ehkä sitä ei niin paljon kannata kiristää. Niin mä ajattelin, että mä laitan tästä näitä, kun näitä oli 4 tuossa pussissa näitä, mitä nää nyt oli, lyöntimuttereita, niin mä pistän tollasen tohon noin ja mä kirraan sen tohon mutterilla tohon vasten. Niin tää on hyvä tällainen tasainen pinta, mikä sitten painaa vaneria vasten, niin täytyy laittaa nää tänne väliin vielä, niin sitten tästä pitäisi tulla ihan hyvä. No niin, tossa nyt näkyy se. Eli toi on tohon pulttiin kirrattu toiselle mutterille toi lyöntimutteri. Toi menee tonne ja sitten toi kiristää sitä. Sitten tolla voidaan lukita se siihen lopulliseen paikkaan, mihinkä halutaan. Kiristetään se tuohon. Yksinkertaista. Ainakin minun mielestä. Nyt ei muuta kuin tehdään toinen tollainen mutteriviritys tohon vielä ja sitten testataan. No niin, nyt on molemmat noin tuolla paikallaan, niin sovitellaan sitten nippuun tätä systeemiä. Noin. Ja sitten toi tonne. Ja sitten ei muuta kuin kiristellään. No niin. Sinnehän ne akut kirraantu. Voisi mennä vielä vähän tiukemmallekin kyllä varmaan, mutta sinnepä lupsahti. Nyt sinne just riitti näissä tuossa vielä pikkasen kiristysvaraa noissa pulteissa, mutta sieltä puuttuu nyt noin levyt vielä välistä ja ne nyt on jonkun. Niistä tulee muutama milli tohon lisää vielä. Mutta joo, uskoisin, että tää on aika hyvä setti. No ei kyllä
No kyllä ne vähän liikkuu. Ei se vielä niin tiukalla ole, mutta joo. Eiköhän toi ole aika hyvä systeemi sitten, kun saa vielä sen oikein kireyden noihin katsottua sun muuta, niin uskoisin, että toimittelee. Sitten mun täytyisi tehdä tähän vielä kansi. Mä en nyt tiedä, teenkö saranallisen vai en. Ehkä vois tehdä. Ostin meinaan saranat tosta. Samalla kun hain noin mutterit, niin ihan sitä ajatellen. Mutta Salpa unohtui ostaa, että millä sen kannen saa sitten kiinni. Mut en mä tiedä, katsotaan nyt. Voi olla, että laitan ruuveillakin, mutta en ole ihan varma. Joo. Sitten tää PMS, niin rupesin miettimään, että jos se laittaisikin tänne päätyyn. Se meinaan istahtaisi tohon aika mukavasti. Täältä menisi kaapeli tänne sisään ja toiset menis sitten tonne eteenpäin tonne auton suuntaan. No niin, siinäpä olisi kansi leikottuna. Jätin vähän ylimittaan tämänkin, niin mä voin tuolla jyrsimellä sitten tasata se, kun se on kiinni tossa. Nyt ne olisi maalattu, tai siis suojattu tuolla saunasuojalla. Nyt jätetään ne kuivuu huomiseen ja sitten ruvetaan niputtaan tota akkua loppuun. Ja täytyy vielä tehdä sitten johtojen läpiviennit sun muuta tohon ja mietitään sitten, että mikä se PMS tulee, mutta katsellaan niitä sitten, kun tuo akku on kasassa. Jatketaan huomenna. No niin, boksi olisi nyt kuivunut. Ei muuta kuin ruvetaan kasailemaan, tai itse asiassa ei ruvetakaan vielä kasailemaan, vaan ensin pitää päättää ton PMS:n se paikka, niin täytyy sitten miettiä vähän, että miten päin toi akku tonne, tai miten päin se tavallaan tulee, ja sitten mihinkä tohon tulee sitten mitäkin reikiä ja niin edespäin. Täytyy mennä melkein tonne auton konttiin varmaan vähän mallaileen, että miten tää homma hoidetaan. Tää tulee tähän akkukotelon päätyyn kiinni toi PMS, niin sitten se säilyy se mun ajatus, että jos mä haluan ottaa ton akkupaketin joskus pois täältä, niin toi tulee siinä mukana veke. Mut joo, jotenkin noin se nyt tehdään. Ei muuta kuin takas talliin ja akun niputtamiseen. No joo, tässähän tuli nyt heti tenkkapoo, elikkä jos mä haluan laittaa, että tää istahtaisi tähän näin hyvin, nää osuu tonne just sopivasti tonne rakoihin, ihan kun ne olisi siihen suunniteltu. Ei ollut. Mutta täällä on jäähdytysaukko täällä päässä, niin se ei ole kauhean hyvä, jos se tulee lattiaa vasten, niin täytyisi pyöräyttää tää näin päin. Ja se olisi muutenkin hyvä näin päin, koska tää akulle tuleva kaapeli tulisi silloin tänne puolelle. Ja tää tulisi sinne auton seinän puolelle nää täältä niinku akulta lähtevät piuhat. Niin silloin niitä ei tarvitse vetää niinku tosta ylitte tai mitenkään silleen hölmösti, vaan ne on sillä puolella, missä niiden pitääkin olla. Niin nää voi pyöräyttää tästä varmastikin ympäri. Nää on ruuviliitoksilla täällä kiinni, niin mä voin kääntää ne tonne puolelle tästä oletettavasti. Ja sitten tää ongelma, eli toi ei nyt meekään tonne ihan niin kuin mä toivoisin, niin tosta nyt voi ehkä loveta tuota muovia ton ohkaisemman osuuden tosta vaan veksi. Niin sit se istahtaa siihen nätisti.
Näin mä vähän luulen, että tulee tapahtumaan. No niin, nyt mä levitin noin pulttien paikkoja, niin toi mahtuu tohon väliin, niin mä en ruvennut lopeamaan sit. Tohon noin aukko noille kaapeleille ja sitten tein tänne vielä pari tollaista tuuletusreikää tonne taustapuolelle, niin siellä vaihtuu vähän ilma siellä akkukotelossa. Mutta ei siinä, pistetään kennot tonne. Itse asiassa ensin mä ruuvaan tän melkein kiinni tähän ja sitten ruvetaan kasaan noita kennoja sinne. No niin, akut olisi nyt siinä. Ja tässä on nyt näitä yhdistyspalikoita. Mä pyyhin nämä kaikki noi navat ja nämä busbarit. Siksi näitä sanotaan. Mä nyt oikein keksin, mikä tämän suomenkielinen hyvä termi olisi. Yhdystanko tai joku sellainen. Ei se nyt yhdystanko. Virtakisko. Sehän se on. Niin pyyhkäsin nämä kaikki 600 hiomapaperilla kevyesti puhtaaksi noi navat tosta, ettei niissä ole mitään hapettumaa tai sellaista. Ja sitten pyyhkäsin nämä kaikki vielä rasvan poista jollakin puhtaaksi. Ja niin edespäin. Ja näitähän ei tullut nyt mukana tietysti tarpeeksi, vaan näitä oli vaan tämän verran. Niin mä tein nyt alumiinista, tää on 4 millistä alumiinilevyä tai tällaista lattaa. Niin mä tein tästä nyt sitten tällaisia itse, niin me saadaan näillä nyt sitten yhdisteltyä tosta se 12 volttinen pötkö. Eli nythän nämä on kytketty rinnan kaikki, niin laitellaan noilla vielä yhdistellään nämä sarjaan silleen, että saadaan se 12 volttia tosta aikaiseksi. Ja mitähän vielä? Eikä siinä sen kummempaa. Muuta kuin ruvetaan kytkeä. Ja sitten ne täytyy tietysti ne tasauspiuhat laittaa tähän. Mun täytyy kaivella ne sieltä ja sitten ruvetaan laittelemaan näitä nippuun tähän. Mutta katsotaan vähän pikasempana versiona, että miten tää homma tästä menee. Noin. 12 voltin akku siitä syntyi. Nyt jos mittattaisiin vaikka tästä välistä, niin tässä ei olekaan kuin 6,6 volttia. Täällä se nyt sitten on se maksimijännit. No niin, tässä olisi nyt ton PMS:n tällainen Bluetooth-palikka. Nyt mulla olisi tässä tällainen sovellus, millä pitäisi sitten päästä kiinni tohon. Katsotaan mitä tästä tulee. Tuolta löytyy. No sehän löytyy itse asiassa aika helpostikin. Siinäpä se.
Siinä näkyy nyt kennojännitteet tossa ja niin edespäin. Joo. Mitenhän tätä käytetään? Tuo Active Balance. Joo. Täällä on parametrit, mitä tänne voi asetella. Että noita virta- ja jänniterajoja ja mitä kaikkea onkaan. No niin, nythän tätä olisi vähän parametroitu Ja. Näytetään nyt täältä vähän näitä statseja. Tuossa on nyt näkyy niinku noin 4 kennon jännitteet ja toi on se akun lämpötila. MOS-temperature taitaa olla ton PMS:n osalta sitten lämpöjä. Ja tuolla on nyt kapasiteettia tällä hetkellä 328 amperituntia jäljellä ja jännite tällä hetkellä 13,3 volttia ja state of charge on 71,5 rossaa. No sitten näitä parametreja, mitä mä tänne nyt syöttelin, niin oli oikeastaan vaan toi, että missä kohtaa kenno on niinku täynnä, niin 3,6 volttia. Ja sitten toi, että missä kohtaa jännite on liian alhainen, niin 3 volttia on niinku että sen alle ei saa mennä. Ja kokonaisjännite 14,4 ja alajännite 12 volttia ja niin edespäin. Sitten tossa noin oli noin virrat, eli maksimissaan saa ottaa 400 ampeeria ja ei saa ladata yli 200 ampeerin virralla. Ja sitten kennoasetuksia 460 ampeerituntia tulee kapasiteetiksi, niin se on syötetty tohon ja toi, onko se nyt ominaisjännite sitten tai mikä nyt onkaan, niin 3,2 volttia. State of charge, sen voi niinku syöttää tohon, että jos se akku on nyt täynnä, niin sä voit syöttää, että siihen on 100 rossaa, mutta se ei nyt ole 100 rossaa, niin mä en siihen kajoa. Ja. Sitten toi tasausjännitteen asetuksia, että missä kohtaa aloitetaan tasaaminen ja niin edespäin, mutta eipä siinä sen kummempia. Täällä nyt oli sitten jotain, mutta näihin nyt ei tarvinnut. No ei kun tarvipas. Elikkä koska ei sallita latausta, niin alle nollan lämpötiloissa niin ei anneta ladata. Ja laitoin purkuun, että ei saa purkaa akkua, jos lämpötila on pienempi kuin -10 astetta. Niin sellaisilla asetuksilla lähdetään katselemaan tätä. Tosiaan muuten tää on nyt valmis, mutta noin liittimet mä vaihdan, kunhan mä saan sellaiset jostain ja sitten täytyy tietysti plussakaapeli tehdä ja niin edespäin. Mutta muuten se rupees olemaan. Mun täytyy vielä, mä laitan ton tohon sellaisella kaksipuoleisella velcrolla kiinni, niin se saa killua siinä. Lämpöanturi on tossa. Mutta niin vaan se syntyi tollanen akku tässä ihan kotitallissakin. Ei se oo, kun tekee vaan. Mutta seuraavalla videolla voitaisiin varmaan katsella vähän, että mitä kaikkea ton akun perään nyt sitten tulee vielä ja muutenkin vähän noita ohjausjuttuja ja sähköhommia. Mutta laita hei kanavatilaukseen, jos et ole vielä laittanut ja pistä vaikka ilmoituksetkin päälle ja pistä kommenttia, mitä tykkäsit videosta ja niin edespäin. Mutta me jatketaan seuraavalla videolla. Se on moro!